Hyvää päivää. Olen Veijo Kare ja opetan Sysmän yhteiskoulussa historiaa ja yhteiskuntaoppia. Nyt tällä kertaa minulla on asiaa ihan vaan sysmäläisille. Kaikkihan me sysmäläiset varmaan jo tiedämmekin, että koulutaloissamme on tätä homeongelmaa ja on ruvettu miettimään uutta koulurakennusta ja parakkikoulua rakennetaan paraikaa tuohon Väihkylän kentälle, kun teen tätä videota. Eri puolilta koulua sitten yritetään etsiä tavaraita. Saataisiin vähän vähennettyä, tarvitsisi enää muutossa sitten kantaa mukana. Ja tuossa sitten vahtimestarille annettiin tehtäväksi hävittää parikin laatikollista tämmöistä sinistä kirjaa. Ja tämä sininen kirja, tätä koottiin jo silloin, kun minä olin täällä Sysmässä opettajana 94. Tätä on ollut kokoamassa Onkiniemeltä 25.3.1994 Raimo J. Kinnunen, eli sysmäläinen kirjailija. Ransu ja muut vastaavat tunnistetaan siellä liikkuvan kiven vierellä, tämä Raimo J. Kinnunen. Eli Arto Rillasmaa sai tehtäväkseen kuskata tämän kirjan kaikki kappaleet kaato paikalle ja Arto tuli sitten minulta kysymään, että mitä tehdään. Tarvitko sinä näitä? Ja minä sanoin, kyllä minä tarviin näitä. Että tuo vaan tänne ne kirjat. Ja näin sitten Arto toi. Ja siellä näytin tuohon, että siellä niitä on useampi laatikollinen. Ja mietittiin sitten vähän Arton kanssa, että mitä me näillä nyt tehtäisiin sitten. Ja päätimme, että kun meillä on itsenäisyyspäivän juhla, 6. päivä täällä, niin siellä me panemme nämä kirjat vapaaseen jakoon. Että tämä nyt on sen verran hieno kirja, että kyllä tätä kelpaa jakaa. Jos ei siellä mene kaikki, niin sitten seuraava jakotilaisuus on 13.12. eli myyjäisissä. Jaamme tätä kaikille halukkaille oppilaille. Me emme tätä oikeastaan niin kuin silleen pakolla jaa, koska siitä nyt on vähän semmoiset kokemukset, että ei niin kuin oppilaita hirveästi kiinnosta ja osakirjoista löytyy sitten tuolta ympäri maastoa. Että me nyt jaamme näitä semmoisille, jotka haluavat. Tässä kirjassa on sota-ajan muistoja Sysmästä ja tämä on Sysmän muistomerkkitoimikunnan toimittama ja Raimo J. Kinnunen oli siinä sitten se päätoimittaja. Ja tässä mielessä, että tässä on näitä muistoja, siis aitojen ihmisten aitoja muistelmia sota-ajalta, niin tämä on arvokas teos. Tämä on erittäin arvokas teos. Olen lukenut tämän parin kertaa nyt läpi ja täällä käyttänyt tätä opetuksessakin hyväksi, että kyllä voin sanoa ihan näin kokemuksesta, että sysmäläisille sysmäläisyyttä korostain, niin kyllä tämä ihan kirjahyllyssä mennään ja kannattaa lukea. Osahan näistä ihmisistä on jo kuolleet, mutta osa on vielä täällä keskuudessamme, että siinä mielessä ihan tavallisten ihmisten arkea tässä selvitetään. Tämä nyt tämän historiankirjoituksen, nykyhistoriankirjoituksen yksi selkeä trendi onkin, että eli tällainen käsitys, että tavallisten ihmisten historia olisi tärkeä. No, tämä on se yksi pointti, joka tässä kirjassa on. Toinen on tämä painoasu. Että jos katsotaan tätä, tämä A4 kooltaa ja katsomme tälle sisälle, niin tämähän on monistettu kirja. Eli sen on joku ihan käsin koneella kirjoittanut ja sitten on monistettu monistuskoneella tämä kirja ja nidottu. Täällä takana on sitten näitä sisällysluetteloja ja sitten muistomerkki toimikunnan työnjakotiedot.
Teksti- ja kuvien keräily ja valinta, Raini Kanerva, Anne Pekkanen, Kerttu Tapiola, Kauko Laaksovirta, Karlo Hopeasaari, Paavo Punakallio. Perustekstin purkaminen nauhalta ja ATK-työt ja taitto, Raimo Kinnunen, kannen suunnittelu, Jukka-Pekka Kinnunen ja niin edelleen. Tietokoneetakin on käytetty. Täällä on sitten kaatuneet ja talvia jatkosodissa ja sankarivainajista ja täällä on ihan nimittäin nämä kaatuneet ja sitten on näitä muita liitteitä. Niin kuin huomaatte, niin tämä valokopio teknologia ei tuohon aikaan ollut kovin hyvä. Erilaisia todistuksia, työvoimatodistuksia, mottitalkoista todistuksia. Kansanhuoltoa, vuokrakirjaa ja sitten on myös valokuvia, jotka näin mustavalkovalokuvina niin ei nyt kovin hyviä ole. Verrattuna tähän nykyiseen tasoon sitten, että mitä nykyään valokuvilta jo ihmiset ovat tottuneet vaatimaan. Ilmahälytys, eli siinä kaveri juoksee nyt saunasta sitten veteen ja Mannerheiminkin kuva ja korteista paljon kuvia näin. Ja täältä sitten kuka näitä kortteja on tänne antanut ja näin. Mutta tämä on sellaisen niin kuin siirtymäkauden painotuote. Tämä näin. Sitten seuraava vaihe siinä painotyössä oli tämmöinen. Tämä on tämä mun kirjoittama historiikki Sysmän teatteritalosta. Ja tämä on painettu 1998. Eli tässä on niin kuin siirrytty digitaaliseen painon jälkeen. Ja siellä kuvat on ihan oikeita valokuvia ja teksti on selkeä ja siellä on tällaisia erilaisia himmennyksiä sivuilla ja kuvioita. Ja tämähän Sysmän kunta aikanaan sai tämän tavattoman edullisesti tämän kirjan painettua, koska tämä painotalo, joka tämän kirjan painoi, halusi kokeilla digitaalipainon mahdollisuuksia. Eli tässä nyt on siirtymä kahdesta teknologiasta 94-98. Ja sen takia minun mielestäni tämä on noin teknisestikin niin sellainen merkittävä ponnistus vielä tuossa 94 aikaa. No mä luen tätä kaksi juttua nyt sitten malliksi, minkälaisia nämä tarinat on. Nimimerkki SK kertoo sota-ajan muistelma. Vihtori vei mustaa voita Tiirismaa laivan emännälle. Kun matkustajat olivat sillalta menneet laivaan, tuli emäntä ottamaan voipakettia vastaan. Vihtori ojensi pakettia emännälle. Paketti putosi laiturin ja laivan väliin järveen. Laiva lähti, voipaketti jäi järveen. Vihtori lähti veneellä järvelle ja näki voikimpaleen kellumassa Päijänteessä. Hän otti sen sellaisenaan reppuunsa, sillä aallot olivat huuhtuneet paperit pois sen ympäriltä. Kun laiva tuli takaisinpäin, Vihtori antoi voipalan sellaisenaan laiva emännälle ja se kelpasi mieli hyvin. No tässä tämä musta voi tarkoittaa juuri tätä mustaa pörssiä, eli ohi kansanhuollon sitten myytiin jonnekin tavaraa. Ja se nyt maaseudulla oli hyvinkin yleistä. Toinen tarina on joulukertomus sitten, joulumuisto. Oli sotatalven jouluaatto 39. Pieni tyttö seisoi kamarin ikkunan äärellä, suuret lumihiutaleet tanssivat sinisessä hämärässä. Aatto oli sunnuntaina. Siksi vain muutama asiakas oli käynyt sisään kautta, äiti askaroi keittiössä. Jouluiset porkkanat ja lantun tuoksut täyttivät huoneen ja kuusikin oli jo koristeltu. Montaa kynttilää ei enää ollut, mutta veli ja sisko olivat tehneet voipaperista melkein oikean näköisiä kynttilän korvikkeita. Hämärä alkoi jo hiipiä huoneisiinkin. Yhä tyttö seisoi ja odotti.
Isä ei ollut kotona, hän oli siellä jossakin. Äiti sanoi, ettei isä pääse lomalle. Mutta eihän joulua voi olla ilman isää. Rakas opettaja oli sanonut, että taivaan isä kuulee lapsen rukouksen. Tyttö oli rukoillut hartaasti, mutta ainoa linja-auto oli mennyt. Tule pois jo ikkunasta, huokasi äiti. Ei isä voi tulla. Mutta tytön oli pakko odottaa ja rukoilla. Jotakin paksua möhkälettä alkoi kasvaa rinnassa, epäuskon tumma tuska. Ja silloin mäen takaa alkoi häämöttää auton himmeät valot. Tyttö uskalsi tuskin hengittää. Valot lähestyivät ja auto pysähtyi, autosta astui. Tyttö juoksi, kompastui, juoksi suoraan sotilasmanttelisen miehen syliin. Isä oli sittenkin saanut loman, päässyt Lahdessa jonkun kuljetusauton kyytiin. Sinä iltana sota tuntui olevan kaukana, kaukana edessä oleva pelko ja ikävä. Saunasta palattu oli syöty vaatimaton, mutta ihana ateria, ja ainoat kynttilät oli poltettu, ja pukkikin oli käynyt. Isän sylissä tyttö luki uutta satukirjaa. Välirauhan joulun isä oli sairaalassa. Seuraavana jouluna hän oli jo poissa. Siksi en elämäni minään jouluna ole voinut unohtaa tämän joulun lahjaa, jolloin lapsen rukous kuultiin. Tämän muiston kirjoittanut tähän Pirkko Pakkala. Ja tämän tyyppisiä henkilöiden muistoja tämä kirja on täynnä. Toiset ovat sitten sieltä elämän ankarammalta puolelta, toiset sitten vähän mukavammalta puolelta, mutta kaikki ovat siis sysmäläisten muistoja. Nyt tämä video, niin tämä halusin tehdä sen juuri näin, eli käsin varalta ja tässä vaan ihan yhtäkkiä opettajan pöydän takana. Ja halusin sitä verrata vielä tuohon teknisesti tuohon digitaaliseen painotuotteeseen, niin oikeastaan sen takia, että tämä ohjelma vähän niin kuin tämmöisen tavallisen ihmisen tavallista puuhaa sitten jollakin tavoin vertautuisi tähän kirjaan. Ja nyt vielä kerran tähän muistin virkistämiseksi, että tätä kirjaa siis jaamme nyt tuolla 6.12. itsenäisyyspäivän juhlissa halukkaille sieluille ilmaiseksi. Tietysti koulun stipendirahastoon saa lahjoittaa halutessaan, mutta ilmaiseksi käytännössä tätä jaetaan. Ja jos ei nyt kaikki sitten mene, niin sitten osa jätetään muutama kappale tietysti koulun kirjastoon ja viedään tuonne kirjastoonkin kysytään, että onko heillä varmasti tätä. Loput jaetaan sitten myyjäisissä 13.12. täällä yhteiskoululla. Saattaapi olla, että nämä tämän joulun myyjäiset ovat sitten viimeiset tässä muodossa näitä myyjäisiä, joissa nyt toi perinne ollut sieltä 1800-luvun lopusta lähtien. Eli näillä myyjäisillähän me nyt sitten myös tätä perinnetyötä yritämme tehdä ja pitää yllä tätä naisjärjestöjen aloittamaa joulumyyjäisperinnettä täällä Sysmässä. Tervetuloa ainakin sitten myyjäisiin ja siellä sitten tavataan ja hyvää joulun odotusta kaikille.